Tervehdys tänne saliin ja tervehdys sinne kameran taakse. Olisi tosi kiva nähdä teidät kaikki. Kun me puhutaan lihavuudesta, niin mun mielestä älyttömän tärkeä asia on lihavuuden ehkäisy. Että se pitäisi, tai sen arvostus pitäisi nostaa ihan eri tasolle kuin mitä se nyt on. Ja on hienoa, että meillä on käypähoidossa tämä osio, tämä ehkäisyosio, muistuttamassa tästä tärkeästä asiasta. Ja ehkäisyn myötä me Heli Kuusipalon kanssa uitiin tähän työryhmään. Kiitos Duodeckimille, Kirsille, Katriinalle, kaikille teille, jotka mahdollistivat tämän mielenkiintoisen matkan seurata, miten näitä käypähoitosuosituksia tehdään. Eikös vaan, Heli? Ennen kuin mennään niihin käypähoitoihin, niin mä kerrataan vähän, että missä mennään suomalaisten lihavuudessa. Nämä on Finterveys, THL, meidän omia tutkimuksia, Finterveys 2017. Vähintään ylipainoisia miehiä on yli 70% ja naisista ylipainoisia on yli 60%, eli se raja 25 ja plus BMI:ssä. Lihavia on joka neljäs, painoraja 30. Ja käyrät on viime vuosina olleet taas nousussa. Vyötärölihavia on joka naftipuolet. Sehän on se haitallisempi lihavuuden muoto. Tässä rajoina on ollut miehillä, tai miesten raja on 100 senttiä ja naisilla 90 senttiä. Eli paksua kansaa ollaan. Tässä on keskiverto suomalaisen strategiset mitat. Suomalainen mies on keskimäärin 177 senttiä ja 87 kiloa ja naisten samat mitat on 163 ja 73. Keskimäärin painoindeksi on 27,5 ja muistetaan taas, että se normaalin terveen raja on se 25. Tässä on vähän kilpaileva miljoonat nyt Kirsin kanssa. Me ollaan laskettu, että 2,5 miljoonaa, että tässä hoidettiin nyt vartissa 0,5 miljoonaa ihmistä, mutta siis reippaasti, niin se voi olla, että meillä on ollut. 18 jonnekin. Joo, kun meillä on, tässä on 30 plus varmaan ollut. Niin, joo. No niin, mutta siis paljon on ja miljoona on lihavaa. Ja onko tulevaisuudessa meillä toivoa? Te monet olette varmaan huomannut viime viikolta tämän puolustusvoimien tiedotteen. Tämä on nyt Iltiksestä. Nyt on karua. Varusmiesten Cooper-tulokset romahtivat ennätysalas ja se tarkoittaa, että alle 2400. Ikinä ei kai ollut niin matalaa. Eikä ihme, kun katsoo, mitä keskipainolle on tapahtunut. Mä näytän kohta. Majuri Torpon mukaan, mä en näkään tuolta, tämä huono kunto kieli isosta kansanterveydellisestä ongelmasta. Ja tässä on nyt tämä kuva. Tämä on vuodesta 1993-2019 varusmiespalveluksen aloittaneisten miesten pituudesta ja painosta. Tuo sininen on se painokäyrä, ei kun pituus. No siinä ei ole paljon tapahtunut, että olisiko 0,5 senttiä tai sentti korkeintaan. Ja paino on noussut vähän reipas 7 kiloa. Eli jokainen, joka puolustusvoimiin on nyt mennyt ovesta sisään, niin painaa keskimäärin 7 kiloa enemmän kuin vuonna 1993. No tähän samaan aihepiiriin Saska Saarikoski Helsingin Sanomissa kirjoitti kolumnin. Musta tämä oli aika kiva, mä luen teille nyt täältä pätkiä. Tämä ei mene ihan foininkialaisiin, mutta melkein. Nuorten kunto riippuu siitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu. Se opittiin 1800-luvulla, kun länsimaissa havahduttiin siihen, että kaupunkeihin ja tehdastöihin siirtyneet nuorukaiset olivat paljon kehnommassa kunnossa kuin rotevat maalaisserkkunsa. Nuorten huonoa kuntoa alettiin pitää uhkana maanpuolustukselle. Lääkkeeksi nuorille alettiin keksiä liikunnallisia harrastuksia partiosta urheiluun. Niin syntyivät 1800-luvun lopulla nykyään pelattavat pallopelit, yleisurheilu ja olympialiike. Nyt olemme uuden yhteiskunnallisen rakennemuutoksen keskellä, kun teollisuusyhteiskunnasta siirrytään digitaaliseen tietoyhteiskuntaan. Taas on huolena nuorten huono kunto.
Nyt tarvittaisiin samanlaista herätystä kuin 1800-luvulla. Ja nyt näkyy tuolla kalvollakin oikeastaan se asia, miksi mä luen tämän. Urheilun ja liikunnan pitää muuttua. Se tarkoittaa urheilulajien, liikuntapaikkojen, seurojen, koulujen ja koko systeemin ajattelemista uusiksi niin, että se innostaa nykynuoret liikkeelle, niin kuin urheiluaate teki 100 vuotta sitten. Ja tämä koskee mun mielestä tätä koko lihavuusjuttua, ei vaan urheilua, että meidän pitäisi aika paljon keksiä jotain uutta. Palataan siihen, että jos kuulan työntö ja hiihto ei kiinnosta, niin pitäisi keksiä jotain, mikä kiinnostaa. No entäs nuoret ja nuorehkot naiset? Päivi Mäki ja muut on kirjoittanut huhtikuussa tämmöisen THL-blogin, jossa todetaan kaikenlaista synnyttäjien painosta. Tässä on vuodet 2008 ja sitten vertailuvuotena on ollut 2018, eli 10 vuoden tämmöinen haarukka. Ja PMI ennen raskautta oli noin 10 vuotta sitten 24,2. Ja 25,2 se on nykyään. Eli siinä on yhden painoindeksiyksikön ero. Väestötasolla yksi painoindeksi on jo merkittävä lisäys. No jos tämä luku ei teitä vielä herätä, niin mut herätti kyllä tämä seuraava rivi, että PMI 25 raja saavutettiin, kun on piirretty näiden synnyttäjien käyriä painosta, niin 38-vuotiaana 10 vuotta sitten ja nyt 24-vuotiaana, että musta tämä oli aika hätkähdyttävä. Tällä hetkellä nuoremmista synnyttäjistä 25-29-vuotiaista joka kolmas on vähintään ylipainoinen. No sitten nämä on taas aika hätkähdyttäviä lukuja, että poikkeava sokerirasitustesti on kaksinkertaistunut 10 vuodessa ja raskausdiabetes kolminkertaistunut. Ja 20% tarkoittaa, että joka viides. Ja näissä käypähoitosuosituksissa ja tässä blogissa lukee tällainen lause, että terveydenhuollon resursseja pitäisi suunnata ylipainon ja lihavuuden ehkäisyyn ja hoitoon ennen raskautta. Että sitten kun ollaan raskaana, niin sitten pelimerkit on aika paljon pienemmät. Ja sitten raskausdiabeteksen hoitoa ja seurantaa pitää tehostaa ja tehdä. Sattu alkuviikosta tämmöinen Twitteri vähän samaan aiheeseen liittyvä. Diabetesliitto on ensin twiitannut, että raskausdiabeteksen sairastaneiden äitien seuranta- ja elintapaohjaus on usein puutteellista. Ja StopDia-tutkimus, joka teki elintapaohjausta, vastaa, että tässä tutkimuksessa tarjottiin myös elintapaohjausta raskausdiabetesta sairastaneille. Ja StopDia-mallin kaltaista digisovelluksia hyödyntävää eli tapausohjausmallia tulisi hyödyntää myös raskausdiabeteksen sairastamisen jälkeen. Ei tästä sen enempää, mutta että tutustukaa StopDiaan, jos kiinnostaa tämmöiset menetelmät. No sitten FinTerveydestä me ollaan laskettu, että jos jotain ei tapahdu, eli meno on sama, niin noin vajaan 10 vuoden päästä meillä on noin kolmannes aikuisista lihavia. No nyt sitten käypähoitoon. Tämä on jo vähän kertausta ihan aamuun, että mikä on lihavuuden ehkäisyn tavoite. Niin se on tosiaan painonnousun hallinta kaikissa ikäryhmissä. Lihavuuden ehkäisyllä estetään lihavuuden etenemistä. Me ollaan meidän omissa tutkimuksissa saatu tällainen tulos, että keskimäärin suomalainen aikuinen lihoo 300-500 grammaa vuodessa. Ja miksi siinä on tuo väli, niin mä eilen tarkistin, se tarkoittaa sitä, että siinä oli FinRiski-kohortteja vuodesta 1972, oliko se nyt 2007 tai jotain, ja ne tuoreimmat, ne uusimmat kohortit antoivat 500 grammaa, eli nousussa toikin lukema ehkä. Ja tämähän olisi jo tosi hieno, kun me saataisiin tämä pysäytettyä. Että kukaan ei enää lihoisi, niin sehän olisi jo tosi hieno onnistuminen. No sitten lihavuuden ehkäisyn tavoitteena on auttaa painohallinnassa ja sitten ehkäistä ja hoitaa lihavuuden aiheuttamia sairauksia. Lihavuus sinänsähän ei ole nyt niin hirveän kiinnostava yksinään, vaan se tärkeys tulee siinä, että se liittyy lähes
kaikkiin sairauksiin tai ainakin hirveän moneen, niin kuin näette siitä Kirsin kuvasta. Ja sitten meidän kaikkien pitää jaksaa olla kauhean kauan töissä, niin ehkäisyn tavoitteena on myös parantaa työ- ja toimintakykyä, ja kaikille on tärkeää myös, että elämänlaatu on hyvä. Ja ehkäisy on tärkeää sen takia, että en tiedä meinkö nyt Kirsi ja muiden, mutta laihduttaminen ja laihdutus, erityisesti laihdutustuloksen ylläpito, ei ole kovin helppoa. Tässä on ihan tuore systemaattinen katsaus, johon on kerätty tutkimuskirjallisuudesta lihavuushoitotutkimuksia semmoisilla kriteereillä, että ei saanut olla kirurgiaa eikä lääkkeitä, piti olla vähintään 3 vuoden seuranta. Ja sitten tuo harmaa palkki tuossa on se hoitojakso, niin siinä aikana piti keskimäärin paino laskea 5%. Ei ollut interventioita seurantajaksolla, ja seurantajaksolla ei saanut keskeyttää enempää kuin 30% näistä tutkittavista. Ja niin kuin näette, harmaasta palkista mennään oikealle, niin tietysti kaikki laskee. Paino, keskimääräinen paino laskee, kun sehän oli se kriteeri. Sitten tullaan siihen hoitotutkimuksen loppuun, ja sitten ihmiset on vähän niin kuin omillaan. Niin mitä tapahtuu? No tämä tuttu homma, että pikkuhiljaa paino rupeaa nouseen, ja jopa menee yli, tois ylinkäyrä menee jopa yli. No te näette, että tuo alimpana on tuommoinen vihertävä tutkimus, jossa on jääty sen alkutason alle. Se oli suomalainen tutkimus 90-luvun lopulta, ja tästä katsauksesta pystyi lukemaan, että tämä erosi kaikista muista noista 7 tutkimuksesta sillä, että siinä putosi yli puolet jo tuossa hoitojakson aikana. Eli ne, jotka jakso, niin niillä kävi aika hyvin, mutta että sen takia se tulos on nyt ehkä vähän eri kuin muut. No mitkä on onnistuneen lihavuuden ehkäisytoimen vaatimukset? Vaaditaan laajaa yhteistyötä, eli kaikkien toimijoiden pitäisi viedä tätä ilosanomaa eteenpäin omilla keinoillaan ja yhdessä niin kuin olla vähän niin kuin se sama viesti. Eli vastuu on tietysti yksilöillä, mutta myös perheillä. Tämän verran sanon lapsista, että niin kuin lasten suhteen. Terveydenhuollolla tietysti ja yhteiskunnan kaikilla toimijoilla, joita tähän nyt on listattu. Ja se hauskuus on siinä, kun on eri toimijoita, niin eri toimijoilla on erilaisia keinoja, mitä ne voi käyttää. Eli me saadaan sellainen keinojen kirjo, joka voi aina johonkin tepsiä. Tietysti nämä rajuimmat on lainsäädäntö ja verotus, niin kuin on ollutkin, mutta on tietysti paljon muutakin, mitä voitaisiin tehdä. Mä oon nostanut tämän tuuppauksen, nudgingin tähän, ihan vaan sanana, joka tarkoittaa sitä, että elintapoihin voidaan vaikuttaa myös muokkaamalla ihmisten valintaympäristöä. No, helpoin tämmöinen esimerkki on, minkä kaikki tietää, tämä ruokalinjaston tarjoilujärjestys, että jos salaatit on alussa, niin niitä otetaan enemmän ja pääruokaa vähemmän, varsinkin silloin, jos on se pelkkä isolautanen käytössä. Ja kauppojen hyllyjärjestys on tuttu, että kyllä kauppias tietää, mitä laitetaan ylös ja alas. Mutta se, että mitä niihin kannattaisi laittaa, niin se on eri asia. Siis parastahan tässä olisi semmoinen, just tämmöinen ruokalinjastojuttu, että ihminen ei edes tiedä, että nyt tehdään tuuppausta hänelle. Eli vahingossa me tehtäisiin itsellemme ja terveyden kannalta hyviä asioita. Mutta siis tämä tuuppaus on vielä aika lastenkengissä ainakin siinä suhteessa, että onko sillä oikeasti vaikutusta tämmöiseen pitemmän ajan painon kehitykseen, niin siitä ei vielä tiedetä. No, Päivi puhuu lapsille suunnatusta markkinoinnista, olen aika varma. Sitten mä muistutan kansallisen lihavuusohjelman toimintasuunnitelmasta. Se on jo muutaman vuoden takaa, mutta se löytyy tuolla Googlesta, että siellä on eri toimijoille pitkiä listoja, mitä voisi tämän lihavuuden ehkäisyn ja hoidon kannalta tehdä, että onko sellaisia asioita, mitä voisi sinne omaan yhteisöönsä viedä, ja siellä on myös vinkkejä, mitä voisi tehdä, tai miten niitä sitten voisi viedä eteenpäin. No nyt kun tämä on käypähoito ja terveydenhuollolle, niin mitä tuolla suosituksissa sanotaan terveydenhuollon tehtävistä?
Eli pitäisi tunnistaa ja määritellä työtä tukevat rakenteet ja toimenpiteet. Eli niin kuin on hoitopuolella tietyt systeemit, miten edetään, ainakin eikö niitä ole nyt, Kirsi, joka paikassa joku hoitopolku, niin varmaan tähän ehkäisyynkin pitäisi, niin mä tämän nyt tulkitsen, eilen tulkitsin itsekseni, että varmaan tähän ehkäisyynkin pitäisi olla joku systeemi, minkä mukaan edetään ja mihin ihmisiä sitten ohjataan, jos on tarvetta. Ja sitten on tämä monialainen asiantuntijatarve, mistä on ollut jo puhetta. Erilaisia näkemyksiä ja osaamista tarvitaan. Painoa pitäisi seurata. Ja me ollaan nyt kirjoitettu tänne Käypähoitoon, että tiedon kirjaaminen potilastietojärjestelmiin. Ja sitten kun niitä sinne laitetaan, niin sitten niitä pitäisi seurata. Muutenhan siitä ei ole mitään hyötyä. Ja tartutaan sitten siihen painon nousuun. Mutta myös sen syihin. Mä aina ajattelen, että on hirveän tärkeää ensin miettiä, että mikä on taustalla ja mikä on tämän ihmisen lihomispolku tai historia. Että onko nukkumisongelmia, onko masentunutta, tehdäänkö liian pitkiä työpäiviä. Niin onko siellä joku asia, mikä pitäisi ensin korjata ja sitten ehkä tartutaan siihen painonhallintaan. Realistiset. Sitten on tämä osaaminen, mistä tuli. Oli tuossa ihan äsken puhetta, että tietysti ne, jotka ohjaavat, niin pitäisi olla semmoinen ajantasainen nykyaikainen tieto, miten tämä ohjaus sujuu parhaiten. Ja sitten muistetaan, että me jokainen ollaan yksilö, se mikä tepsii jollekin toiselle, ei tepsi yhtään jollekin toiselle. Ja realistiset tavoitteet. Se on terveydenhuollon tehtävä, että meillä on vähän häiriintynyt, kun me luetaan iltiksiä ja katsotaan telkkuohjelmia, että 30-50 kiloa pitää laihtua, niin sitten se on semmoinen asiallinen laihtuminen. Sehän ei ole ollenkaan paikkaansa, vaan jos sä oot painoindeksi 30 ja plus, niin realistinen tavoite ei ole olla normaalipainoinen, vaan pienin askelin, jotta tulee. Voisin ajatella, että tulee myös vähän sitä onnistumisen tunnetta. Eli selittää nämä realismit myös siinä alussa näille ihmisille. Ja sitten kartoitetaan tietysti ihmisen terveydentilaa ja onko siellä jotain perussairauksia. Sitten on nämä otolliset elämänvaiheet, koska ehkä tämä ehkäisy voisi mennä hyvinkin perille, paremmin kuin jossain muussa kohdassa elämää. Ensimmäisen lapsen syntyminen on tämmöinen, jossa kannattaisi pommittaa näitä uusia vanhempia hyvillä elintapaohjausasioilla. Ja sitten on vaikka eläköityminen voisi olla sellainen kohta, että siinä kun ihminen on jo vähän vanhempi, niin sitten oma terveyskin rupeaa kiinnostamaan ja on ehkä aikaa satsata itseensä. Ja on paljon muitakin kohtia, mutta nämä nyt esimerkkinä. Ja sitten meillä on tämmöinen sakki, mille pitäisi tehdä jotain sakkeja, jotka jää helposti tämän ehkäisevän terveydenhuollon ulkopuolelle. Esimerkiksi ilman opiskelu- ja työpaikkaa olevat nuoret, eli tämmöiset syrjäytyneet nuoret aikuiset. Sitten työttömissä varmaan osa on tällaisia, maahanmuuttajissa ja iäkkäissä, että miten me saataisiin nämä handuun. Ja tässä tarvitaan just sitä eri toimijoiden välistä yhteistyötä. Että jos se ihminen tulisi edes jostain ovesta sisään, niin sitten sitä vähän kartoitettaisiin, että pitäisikö mennä vielä muutamasta muustakin ovesta sisään. No sitten tätä, että miksi me on lihottu ja mitkä on niitä tekijöitä lihomisen taustalla. Nämä on tuttuja, ravintoliikunta, uni, stressi, masennus, perintötekijät ja niin edelleen. Koska mun tausta on ravitsemus ja täällä tulee melkein näistä kaikista muista myöhemmin esitys, niin nostan tähän nyt muutaman pointsin ravinnosta tai siihen liittyvistä asioista. Nämä on oikeastaan ne kolme asiaa, mitkä mä nyt nostan. Et painon hallinnassa keskeisiä tekijöitä on terveyttä edistävä ruokavalio, siis ravitsemussuositukset, säännöllinen ateriarytmi ja sopivat annoskoot. Ja tietysti tämä arjen valinnat vaikuttaa. Se, mitä me syödään jouluna tai pääsiäisenä, sillä ei ole mitään merkitystä, vaan se, mitä arkena syödään. Ja sitten mitä enemmän kasvikunnan tuotteita siinä ruokavaliossa on, niin sen todennäköisesti sen energiatiheys on pienempi. Ja se auttaa sitten siinä painonhallinnassa. Ja sitten me voidaan tehdä terveyttä edistävä
ruoka ihan normaalilla suomalaisella. Me ei tarvita kokimarjoja eikä mitään liian superruokia, että ihan tavallisella suomalaisella ruoalla se irtoaa tai on mahdollista tehdä. No, tässä on ihan tuttuja asioita. Tämä on viime vuodelta systemaattinen katsaus, missä oli 43 tutkimusta niin kuin siitä, että mitkä ruuat niin kuin edesauttaa painonhallintaa ja mitkä sitten ehkä taas edistää lihomista. Ja ravitsemussuosituksesta tuttuja rivistöjä, että vasemmalla näitä hyviksiä on täysjyvävalmisteet, hedelmät, pähkinät, palkokasvit ja kala. Ja sitten vähän näitä pahiksia on puhdistetut viljavalmisteet, punainen liha ja sokeroidut limpsat ja mehut. Eli balanssi tänne vasemmalle. Nämä ei ole kiellettyjä, mutta balanssi tänne vasemmalle. Usein kuulee sanottavan, menin kerran pitämään esitystäkin tai luentoa viikkiin ja autolla ja sitten radiosta joku siellä sanoi ajatuksen, jonka olen kuullut monta kertaa muutenkin, että ravitsemussuositukset on ihan huonot, kun me ollaan niin paksuja. Mutta toteutettaisiin sinne ravitsemussuositukset. Suomalaisten ruokavaliohan on kymmenien vuosien aikana parantunut ihan hirveästi, mutta on siellä vielä tekemistä. Ja tässä on nyt yksi esimerkki. Tämä on FinRavinto-tutkimuksesta, joka tutkii suomalaisten ravitsemusta. Kasviksia, hedelmiä ja marjoja onpi tämä kuva. Ja me tiedetään, että 500 grammaa päivässä suositellaan näitä syötävän. Se on tuo punainen viiva tuossa keskellä. No sitten nämä kaksi viivaa on miehet, naiset. Niin te näette, että noin 15-20% suomalaisista aikuisista niin kuin täyttää tämän suosituksen. Eli joka viides, 4/5 ei täytä. Eli aika iso sakki ja tekemistä on. Osa on tietysti tuossa ihan lähellä viivaa, mutta sitten suurimmalla osalla on vielä aika paljon tekemistä. Eli syödään ensin suositusten mukaisesti ja sitten arvostellaan, että pitääkö vielä jotain siinä hioa. No, syödyt annokset on myös kasvaneet vuosien varrella, että meitä niin kuin opetetaan pikkuhiljaa isompiin annoksiin ja sitten siinä jossain kohtaa käy se, että se isompi annos alkaa olla niin kuin normi. Ja tämä ei koske nyt pelkästään niitä limpsapulloja ja karkkipusseja, mistä on vuosikymmenet jo puhuttu, vaan kyllä maitopurkit on kasvanut, leipäpussit on kasvanut. Eli tämä koskee niin kuin montaa muutakin asiaa kuin vaan pelkästään näitä herkkuja. Ja nämä kokeelliset tutkimukset on osoittanut, että mitä isompi annos, sen enempi se houkuttelee syömään. Mitä isommat tarjoiluastiat, sen enemmän me otetaan. Mitä enemmän ruokia, tyyliin buffet, sen enempi me syödään. Eli tämä on tämmöistä. Pitää olla pienet tarjoiluastiat ja teelusikalla sieltä otetaan, niin sujuu paremmin. No, suomalainen tutkimus parin vuoden takaa totesi myös, tai kun seurattiin henkilöstöravintoloiden asiakkaita, niin kolmannes kyllä mätti aika isoja annoksia, eli koko rahan edestä tarpeettoman isoja. Ja tosiaan, että annoksen kokoa kasvatti se, että oli erillinen salaattilautanen, koska silloin sulle jää se koko iso lautanen vielä sille pääruualle. Sitten mä haluaisin nostaa tämmöisen, mä oon ehkä vuoden itse tiennyt tämmöisestä metabolisesta ruokahävikistä, eli ihan terminä. Ja tää tarkoittaa sitä niin kuin ruoan liiallista kulutusta. Ja tietysti tähän lihomiseen, jos niin kuin ajattelee, niin jos sä lihot, niin sähän syöt yli sen, mitä tarvittaisiin. Ja jonkun tarvii se tuottaa se ruoka, sitä tehdään elintarvikkeita, se viedään kauppaan, niin sillä ylimäärällä on myös ympäristövaikutuksia, joka on oikeastaan vähän turhaa. Ja mä itse kai keksinyt on kestävän painon, kun tämä on tämä kestävä kehitys nyt niin in. Ja tämä ei ole ihan semmoinen mini-asia, että Australiassa on laskettu, että ylimääräisen kulutuksen osuus olisi noin kolmannes noista kasvihuonepäästöistä. Tämä on se miksi mä nostan tämän tähän, kun ravitsemussuositukset ei välttämättä innosta kaikkia ihmisiä, mutta voi olla, että nämä ympäristöasiat
innostaa. Ja on huomattukin, että tavallaan kun ne laitetaan yhteen, niin voi tulla semmoisia uusia innokasryhmiä, esimerkiksi nuoret. Niin voitaisiin ajatella, että ehkä tähän lihavuuspuoleenkin tämä nyt voisi olla yksi semmoinen kulma tässä ehkäisyssä, että voisi tepsiä joihinkin. No mulla luki siellä alussa, että piti vastata, mitä saavutettu, mitä tarvitaan. No jos mä sanon karkeasti, niin ei ole saavutettu paljon mitään. Me vaan lihotaan. Mutta tietysti sitten se toinen puoli, että jos tätä kaikkea vanhaa, mitä me ollaan tehty, ei olisi tehty, niin kuinka paksuja me sitten oltaiskaan. Eli sieltä vanhasta pitäisi ottaa kaikki se hyvä, mikä tiedetään ja mikä tepsii, unohtaa muut ja sitten tarvitsisi keksiä jotain yhdessä, semmoisia ihan erilaisia asioita. Tosiasiahan on, että lihavuus on yksi tärkeimpiä suomalaisten terveyttä uhkaavia tekijöitä. Ja sitten se on pirun kallista veronmaksajille. No, tässä mä sitten vähän kertaan näitä, mitä mä oon jo sanonut, että vastuu tästä ehkäisystä ja tästä lihavuusasiasta on eri toimijoilla ja niiden yhteistyöllä. Ja me tarvittaisiin nyt ihan perään kuulutan. En tiedä, mitä ne olisi, mutta ehkä niitä yhdessä voisi keksiä eri ikäryhmien kanssa. Tämmöisiä uusia innovatiivisia, ja sitten pitäisi olla jotenkin vielä, että ne kiinnostaisi. Ja sitten tietysti nämä huomaamatta tapahtuvat jutut, että jotain siinä ympäristössä vaan vähän muuttuu ja mä en edes keksi, mikä se on, mutta teen itselleni ehkä vähän hyvää. Sitten tämä ehkäisyn arvostushan on ollut ihan surkeeta. Ylipäänsä se liittyy muuhunkin kuin lihavuuteen, mutta että miten me saataisiin yhdessä tätä ehkäisyä, joka tämän lihavuuden kannalta on musta tosi tärkeää. Olisihan se kivempi, kuin ei lihottaisi. Ja sitten tämä yksilöllinen lähestymistapa ja nämä erityisryhmät, mistä oli puhetta. Ja sitten tutkijana tietysti toivoo, että ainakin suurin osa, mitä tehtäisiin, niin se perustuisi johonkin järkevään tutkimukseen tai johonkin muuhun, että sillä on hyvä perusta. Ja sitten mä kertaan nämä ravitsemusnostot, että kasvikset, hedelmät, täysjyvä vilja ja sitten semmoiset sopivat annoskoot. Mä väitän, että jos toi kasviskuva, minkä mä näytin, että jos se heivahtaisi niin, että kaikki söisi suositusten mukaisesti, niin siinä parantui ruokavaliossa hirveän moni muukin asia vahingossa. Ja me oltaisiin aika hyvällä tolalla sen jälkeen. Että et on joskus hankala ajatella, että kaikkea muutetaan, että voidaan ottaa niinku yksi asia, ja musta tämä on tosi tärkeä. Kiitos. Kiitos Satu, aivan erinomaista. Ajattelisin sillä tavalla, että niin kauan kuin raha ei puhu tai lait eivät määrää, niin ehkäisy jää alakynteen, kuten se on tähänkin saakka jäänyt. Niin. Et kyllä se, että noi terveyspolitiikka ja muut politiikot tähän tulisi mukaan, olisi tosi tärkeää. Ja että tosiaan suunnattaisiin rahaa vähän eri lailla. Joo, ja sitten tavallaan tämä, että on pitkään puhuttu tästä terveellisten elintarvikkeiden hinnan alennuksesta tai alvin eroista tai sokeriverosta tai tämmöisistä, niin siinä aina kaadutaan johonkin näennäiseen ongelmaan. Ja niitä on tehty kyllä joissain maissa ihan onnistuneesti ja jopa nyt alkaa tulla tuloksia, että tulee jopa vähän tuloksia. Mutta se esimerkiksi verotus. Et jos me tehdään joku sokerivero, se pitää olla kai vähintään 20% ennen kuin se alkaa oikeasti tuntua. Eli kunnon korotukset ei muutaman prosentin korotukset riitä. Kyllä. Ja sitten ruokaahan ja syömistä ja liikkumista ja tällaista, sitä on tietysti hirveän vaikea säädellä lailla tai asetuksella, mutta siinä näkee kyllä, että mikä voima sillä on. Siinä esimerkiksi, jos ajattelee turvavyöpakkoa, miten se vaikutti liikennekuolemiin, tai tupakkalaki, alkoholilaki, kaikki tämmöiset rajoitukset, joita meillä on, niin siinähän se näkee, että ne yhtäkkiä vaan kaikkien mielestä on täysin ok, että ravintoloissa ei saa tupakoida, tai se on jopa hyvä asia. Et tavallaan niin kuin lihavuus ei ole vielä saavuttanut samanlaista asemaa siinä ehkä jonkinlaisessa arvostusasteikossa, jos tämmöisiä isoja poliittisia päätöksiä mietitään. Siis ajatelkaa, onnettomuuksien vähentämiseksi tosiaan on ollut kaikenlaista toimia tässä
esimerkiksi lailla on määrätty, että meidän kaikkien pitää pitää turvavyötä. Et nyt se tuntuu vähän niin kuin oudolta, mutta onhan se aika radikaali, että on tämmöinen pakko. Ja sitten se menee läpi. Kyllä, mutta kyllä mäkin 70-luvulla keikuin takapenkillä niin kuin koiran kanssa ilman mitään. Mutta nyt mä sanoisin tässä vielä sellaisen asian, että nythän meidän yksi näistä lihavuusaktivisteista, eli professori Pertti Mustajoki, on perustanut tämmöisen Tervepaino ry:n. Ja käykää kaikki katsomassa tervepaino.fi-sivuilta. Siellä on hirveän paljon juuri nimenomaan lihavuuden ehkäisyyn liittyvää mielenkiintoista tietoa, kirjoituksia, blogeja, ja siellä on myös meidän seminaarin tai tällaisen tiedotustilaisuuden nauhoitteita nähtävissä, joissa me keskustellaan näistä asioista. Tämä on nyt onneksi sitten myöskin tämän tällaisen aktivismin kautta mahdollisesti paranemassa nämä asiat Suomessa. Mutta kyllä meidän pitäisi miettiä nyt, kun on nämä käypähoidot, niin miten me tutkittaisiin siihen äskeiseen vielä vähän, että miten me tutkittaisiin, että tunnetaanko tätä edes, meneekö se tuonne terveydenhuoltoon ja sitten, että tehdäänkö niin kuin käsketään. Kyllä, ja tämä ehkäisypuolihan liittyy sitten taas tähän laajempaan yhteiskunnalliseen näkyvyyteen. Ehkä ei niinkään sitten terveydenhuoltoon. Joo. Haluatko Päivi sanoa jotain tai onko chattiin tullut jotain sellaista, jota voisi nyt keskustella vai mennäänkö, kuten itse asiassa meidän kuuluisi itse asiassa mennä varmaankin, niin itse Päivin esitykseen. Mitä mieltä olet? Mennään eteenpäin. Hyvä. Kiitos Satu. Tämä oli tärkeä puheenvuoro.